sitten puoluekokousvalitsi Halla-ahon. Mun mielestä se ei mennyt kaikkien taiteen eikä muiden kansanvien vuosisti. Mutta se on nyt se tilanne, mikä on ollut. Ja no niin, terve vaan. Olen nyt täällä Mäntyharjun Nironkylässä. Ensi on kämpin kotona käymässä. Enskaa katsomassa, ei tullut pitkä aikaa käytyä. Niin Enskalta kuoli tuossa loppuvuodesta kissa ja nyt se on saanut tuommoisen kissan pennun. Tuollaisen pienen söpöliinin. Mikä sen nimi on? Misu. Misu on nimi. Niin, kato, Misukka on se niin. On se tuota... Tehdään taas semmonen, tai niinku puhutaan myöhemmin, kato niin. Mites vanha suunnilleen on? 9 viikkoa. 9 viikkoa. Kyllä mä sanon, että pienenä ne on aika söpöjä, ne on sit kun ne kasvaa isoksi. Minä sanoin, että hyvän kotiin pääsi. Sen minä tiedän, että Enska hoitaa, kun se hoitaa kissat paremmin kuin itsensä. Näin, no. Joo. Sen minä tiedän, kyllä kissan täällä kelpaa asustella. Ei siinä mitään. Sellainen killisilmä on, niin on sellainen killisilmä. Otetaan vähän lähikuva, niin otetaan Misusta lähikuva. On, Misu on. On se kuule. No niin, eipä tässä. Tällä kertaa taas muuta, niin palataan asiaan. No niin, terve vaan.